meitä on 4 ihmistä studiossa, nimittäin täällä on Anton, Jere ja Saku. Ei vittu, ihanaa. Kiitos. Saanko tässä kiroilla? Saa. Teillä on podcasti, jonka nimi on Sälli. Jes, mitä äijät? Tervetuloa meidän uuteen studioon. Ihan kivat puitteet. Onko oikeesti? Joo. Ei tarvitse pitää enää kädessä mikkiä eikä mitään. Joo. Saku teki ihan helvetin hyvän remontin. Niin. Joo, siis mä oon miehinen mies. Kyllä mä vasara ja naulat pysyy kädessä. Niin ja Niko, tervetuloa kans. Hei, mä tykkään, tää on vähän niinku... Siis en mä tiedä, että olette ihan näin pakkomielteisiä musta, että teillä on niinku mun valokupi ihan sikana teidän studiossa. Siis wow. Mä en tiedä, ehkä tiesit, sä oot niinku mun man crush. Niin just. No joo. Sen takia. No nyt kun mä näen sun tän niin kuin huoneen, niin mä tajun, että ehkä näin on. Niinku ihan niinku BB:stä lähtien. Joo. Sä et oo vittu syntynyt silloin, kun mä oon Koska sä olit BB:ssä? 2008. Mä oon ollut silloin 8-vuotias. Mä olin 7. Mä oon kattonut sua silloin. Et varmana. Olen. Oikeesti. Heti salkkareitten jälkeen niin on Ei ottanut. se, kun vittu, sä tuli keskiyöllä. Se tuli keskiyöllä, sehän oli vitun räävitön. Siellä vaan naitiin ja dokattiin. Joo, mä en saanut katsoa sitä. Eihän sitä En mä kattonut. Tai mä oon jälkikäteen kattonut. Tiedätkö Niko, missä mä näin sinut ekan kerran? No. Viidakon tähtösis. Vittu, se on Eikö se ole muuten hyvä. Eikö se ole eka kausi? On. Eikö toka kausi, joo. Onko se toka kausi? 2013, Siis joo. tämähän on just, mä en tiedä miksi, mutta niinku, että siis, eli milloin se on? 13? Joo. Mä oon ollut 13 silloin. Mä en tiedä, miksi mä oon kattonut sitä. No kyllä mä tiedän. Miksi sä oot kattonut? Antsa, sano se nyt ääneen. No siis katoin niitä lolloja vittu. Ei se nyt ole mitään niinku... Ei sitä nyt parane yhtään niinku peitelläkään, mutta niinku... Mut siis mä muistan justiinsa, koska mun äiti vähän niinku oli sit niinku, että mitä sä katois? Mä oon viidakon tähtöisiä, katoin siis tietokoneesta. Ja näin niinku... ikään. Ai vittu. Mut siis niinku, joo, mä ymmärrän kyllä. Tai siis Niin mä tiedän. Antsa vai siis Antsan äiti? Siis no kaikki, mutta ymmärrän siis, että sitähän katsoi varmaan just teinipojat. Niin kuin monestakin syystä, että sehän oli varmaan semmoinen niin kuin, tiedätkö sä, että ei Kahdesta syystä. Niin. Mikä sulla niinku on ollut silleen, niinku, kun sä nyt koko ajan tuolla telkkarissa pyörit? Niin. Mikä sulla on ollut sellainen lemppari-ohjelma, missä sä oot ollut? No kyllä niissä on kaikissa ollut jotain. Ehkä BB siksi, että se on ollut semmoinen eka, että sä et niinku tiennyt mitään TV-maailmasta, niin se oli ehkä autenttisin kokemus. Mutta sit mun on ehkä pakko sanoa selviytyjä, että se on ollut niin kova. Tai siis, että kaikkihan, tai niinku selviytyjät on niin legendaarinen formaatti. Joo. Kaikki haluaa selviytyä. Niin se on vähän, että kaikki aina haluaa sinne, joo. Niin sitten totta kai se oli niin... tällaisen. Niin, no ehkä jossain kohtaa, sehän koko ajan niinku castingin vaan huononee. Oi vittu. No niin. Ulos meidän studiosta. Ei, mutta nyt mä sanon kiitos kun teille. kävit. Joo, kiitos, ei oli ihanaa vittu. Pitäkää tauluina saatana. Niin mä sanon teille, että koko ajan podcastajiin nostetaan televisioon enemmän, niin kyllä mä niin näkisin, että joku teistä niin Joo, ei aina mitään, menee. Maikkari, soittelkaa. No se tulee neloselta. Nelonen Maikkari. Okei, Saku ei ainakaan pääse. Tämä oli hyvä myyntipuhe. Mutta hei, mun on pakko muuten kysyä, mä kysyn tällaisen, että kun ainahan on niin kuin, tommosia, niin kuin vaikka YouTubessa on jotain poikaporukoita, ketkä tekee videoita tai näin, niin sittenhän niistä aina yksi nostetaan niin kuin, tiedättekö silleen isosti esille niin kuin mediasta. Vaikka jos mietitään niin kuin, vaikka YouTubesta Roope Rannisto ja niin. mikä se toinen? Joona Helman. Eikö Joona Puhakka? Joo. Mä rakastan niitä, mä oon ollut niiden videoilla, niin niistähän aina jompikumpi nostetaan niin kuin isosti freimille, että eihän molemmat. Niin ketäs olisi teistä 3, ketä nostettaisiin? Saku on mediaseksikkään. Siis, niin, no joo. Vähän ehkä riippuu formaatista. Mä väitän, että Antsa olisi kans ihan hyvä kandidaatti ihan sen takia, että se on niin vitun rääväsu. Mutta kuka teistä lähtisi viidakon tähtöisiin? Antsa. Siis Antsa on niinku kaikki... Se on lapsuuden unelma. Ehkä Saku menisi kaikkiin semmosia niinku, missä kohderyhmänä on enemmän niinku, tiedätkö, kato nyt tota naamaa. Niin, hän on se, Antsa menisi kaikkiin semmosia... Antsa menisi kaikkiin semmosia tosi niinku räväkkäihin. Siis vittu, mähän olisin ihan mahtava esimerkiksi Diilissä. Siis mä ajattelin temppareita tai jotain Ex on the Beach. Ja mä olisin ehkä semmoisissa niinku, enemmän semmoisissa family friendly niinku ohjelmissa. Putous, niin. Mehän kertoo mun paskoja vitsejä sinne. Mitä family friendly tosi TV:tä on?
En mä tiedä. Vittu Lego Masteri. Vittu sinne mä menen. Mä menisin sinne. Siis Vittu sinne mä me voin mennään maksaa, että kaikki. mä pääsen Niin sinne. mennään. Hei, oisko vähän hyvä? Miten se pääsee? Niin. En minä tiedä. Se on ainoa formaatti, missä mä en ole ollut. Mutta eikö sinne haetaan kilpailijoita? On. Ei, mutta en mä oon niin hyvä rakentaa Lego. Ei, mutta kun se on siis Lego rakentaminen, sehän on niinku, se on nautinto, ei se ole niinku kisa. Siis tiedättekö mitä pyysin joululahjaksi mummilta viime joulun? Lego Star Wars. Etkä pyytänyt. Sain. Et pyytänyt. Pyysin. No miksi pyysit? Siksi, koska lapsuuden nostalgia relive. Okei. Sain semmoisen pienen paketin. Legot on sairaus. Mä kävin just verkkiksessä hakemaan kamerakamaa ja mä ajattelen, että mä katson taas niiden Legoja siinä ohi että ei se ole kuin 100 lisää tosta noin, jos Mut nappaisi. vittu ne on kalliit. Legot Nykyään. vai? Nee. Tuli joku Lego-inflaatio joskus oikeesti. Ei maksanut joskus noin paljon. Ei voinut maksaa. Niin, oot sä En niinku tärkeä. kova pelaa Legoa? Ei kun rakentaa Legoa. En. Mä oon ollut vähän enemmän sitä Barbie-kansaa. Aa. Mulla on ollut helvetisti Barbie. Siis mä leikin niinku salaa Barbilla jossain kohtaa. Salaa? Salaa. Mä tulin mummola sali Barbie. Ja sit mä niinku leikin sen kanssa salaa. Mä pelasin vaan futista tota aikaa. Oliko sulla sit toisessa kädessä niinku Jere joku siis silleen, en mä tiedä, Transformeri, silleen niinku tässä. Sit sä leikit täällä puolella. En mä tiedä, joku vitun leikkitiikeri tai joku tämmönen. Tai vittu kulli. Vaihtoehtoisesti. Tarinahan ei kerro. Jätetäänkö me Legot siksi? Joo, mennään tohon. Meillä oli tosiaan... Halutaanko me pohjastaa? Mä katsoin, että mä puhuin tonne kameraan. No puhu sinne kameraan. Niin, meillä oli tossa kuuntelijoiden ongelmia kyseltiin, koska me ajateltiin, että nyt on niinku paras neuvonantaja niinku teini-ikä tai 20 ongelmia. Että on toinen 20 täällä näin. Nimenomaan. Niin lähdetään kattoo semmosia. Halutaan me ennen sitä pohjastaa, että miten me ollaan päädytty tänne. Tää Ei on kun mun niin, mielestä toi voisi olla hyvä. Tää on mun mielestä hauska niinku tilanne, että me ylipäätään ollaan täällä. Niin, vittu, Niin niin joo. koko Mä jutun. kerroin niinku Niko tällä, niin kerro sä Niko nyt, että sun puoli Miten sä oot päätynyt tänne meidän hienoon studioon, mikä on näin Siis koristeltu? jokuhan oli laittanut, oliko se teidän videon TikTokissa, että milloin niin kuin sällitääks Nikotellen? Gollab, niin kuin te puhutte. Ja sitten niin kuin Jere kommentoi siihen niin, että etkö täkännyt mut? Joo. Ja et milloin? Sitten eikö mä vastannut jotain, että no milloin vaan? Joo, jotain tommoista. Ja sitten sä slaidasit heti mun DM:ää. Joo. Niin kuin TikTokissa. Ihanaa TikTokin DM:ää. Ja sitten sit se syntyi aika nopea se idea, eihän sitten ole joku 1,5 viikkoa. Ei, siis se oli ihan vasta. Mä yllätyin, että sä niinku ylipäätänsä vastasit. Mä oon silleen, että tää on niinku aika silleen niinku... Niin, siis mä vaan nauroin tuolla, kun Jere sanoi tosta noin, ja sit mä olen vaan, että mitä? Jep. Mitä sä nyt? Mutta mä vastaan aina miesten viesteihin, kato, kun mä en saa hirveästi. Niin, joo. Mä en saa hirveästi. Jos mä saan 100 viestiä somessa, niin niistä on niinku 1 mieheltä. Niin sitten niinku nimi Jere, vaan mä olin silleen, että kiinnitti kaikkea. Aivan. Ja sit sä petyit, kun näit, että mikä oli. Petyin. No niin. Mutta vittu menipä lupaamaan. Mutta missä sä niinku pyysit niitä kommentteja, koska mä katsoin niin joku ihan uuden näköinen applikaatio. NGL. Never heard. Onko se niinku nyt... Okei, toi oli Tää oli vittu Nikoninen. Tää oli sairas. Mutta mikä toi applikaatio on? Niin toi anonyymi joku Joo, juttu tää on vai? anonyymi. Tänne voi laittaa kuka vaan viestejä ja sit no ensinnäkin sit usein meillä on semmoinen, että me ei kadota niitä niinku ennen, että se tulee yllärin meille kaikille, että mitä siellä niin on laitettu, niin sitten sen pääsee toskaan silleen, että, niinku, että sitä ei pääse lukemaan ennen kuin sä menet sit klikkaat sinne. Okei. Tää on tämmönen nuorten juttu. Pystyykö sä lähteä valokuvia? Ei. Tai en mä tiedä, ei oo Pro-versio kokeiltu. Niin, en tiedä. Mutta Pro-versiossa näkee, että kuka sen on lähettänyt. Ei se oo sit hyvä. Eihän se sitten enää hirveän anonyymi ole. Mut ehkä meidän pitää mennä niihin probleemiin. Joo, mennään. Problems. Onko toi kello muuten niinku, laitettiinko se uudestaan äsken käyntiin? Laitettiin. Okei. Lähdetään ensimmäisestä. Miten jättää tyttöystävä? Oho. No Niko. No, mä oon seurustellut tyttöjen kaa. Ootko? No olen tietenkin ala- ja yläasteella, silloinhan mä oon pannutkin tytön kaa. Niin miten mä jätin, niin... Ei nyt pysytään tossa hetki. Siis miten se nyt on sitten toiminut? No eihän se nyt toiminutkaan hirveän hyvin ja silloinhan mä tajusin, että mä oon homo. Että kun ei se kulli toiminut niin hirveän siinä vai mistä. No eikö, totta kaihan nyt kaikki niin nuorena seurustelee, kenenkaan nyt seurustelee. No siihen aikaan se oli ehkä semmoinen, niin kuin tietettiin tekstarilla.
Mutta nykyaikana, niin kyllä mun mielestä pitää kasvatusta. On pakko. Niin. Kyllä se on pakko. On, koska tekstari on niin helppo. No ei, ja se ei ole vaihtoehto. No jos ei niinku se nyt missään oikeesti- vakavassa suhteessa ole mitenkään niinku mahdollista. Tai silleen, ei se nyt tosissaan niin voi tehdä. Niin, kela, että sä asut yhdessä sun tyttöystävän kanssa ja sit sä vaan Lähet jossain vaiheessa vaan lähet kauppaan. vittu, että sä oot, ai niin, en muuten ole tulossa enää siis. Voiko kerää ne Vittu, ois kamat paha. sit, tiedätkö, sohvalta? Oh my No ei, God. mutta mähän sanoin silloin, että jos niinku, että tämmöinen pettämiskeissi, että jos, niinku, että jos mä saisin niinku kiinni tyttöystävän siitä se pettää, niin siis mähän häviäisin. Siis sehän olisi se mun pelimuovi. Mä keräisin mun kimpsut ja kampsut ja yhtäkkiä se tulee takaisin töistä kotiin. Mä oon vähän hävinnyt. Ei kuulu niinku sanaakaan enää, niinku, että ei ole tietoa. Että, siis Kyllä mä olisi tiedän, voinut missä vaikka kuolla. Niin. Sä oot pelas golfia se vaijan kanssa. Niin siis, Edelleen. kyllä mä silti sen faijan kanssa menen hengaamaan, mutta No mutta joo, hauska. Tai en mä mikä on hauska, mutta jos mäkin niinku tulisin petetyksi, niin kyllä mä niinku vittu tyyliin polttaisin sen kämpän. niin. Tähän niinku lähti, jos ei ole mun omistuksessa ja lähtisin sieltä tai tiedättekö te jotain, että en mä nyt vaan olisi silleen, että kun se tulee himaan, että no keskustellaan nyt vaan. Kyllä se olisi niinku ei vitus. jotenkin. Onneksi mulla on iso some, niin mä voin aina ottaa sen ja haukkuu, täkää sen. Ai vittu. Uhkailee ja Joo. IG-story valmiin. Joo. Niin, no niin, mitäs nyt sanot? Ei, mutta sille oikeasti kasvatusten, se aloittaa sen keskustelun vielä sillä klassisesti, että meidän pitäisi puhua. Krööm. Joo. Niin, mutta en mä tiedä. no, mutta sillähän se nyt oikeasti toivottavasti menee aina kaikilla. Tai en mä tiedä, jos niinku joku, niinku vaikka sä nyt tekisit silleen, niinku, että sä katoisit sun tyttöystävän elämässä, niin onhan se jotenkin vittu miljoona kysymysmerkkiä. Niin jos mä olisin se tyttöystävä, niin kyllä mä nyt vittu laittaisin jonkun ilmoituksen jonnekin Turun Sanomiin, että hei. Niin, mutta on siis, jos se niin kuin päättyy tolleen, mutta jos se niin kuin ihan tosissaan, jos se päättyy hyvissä termeissä, olen itsekin eronnut hyvissä termeissä ennenkin, niin ei siinä mitään. Jutellaan siinä ja sitten keräillään kamppeet ja hoidetaan muutot yhdessä ja sanotaan hyvästi. Hittauksiin. Mutta ihanaa, että joku kysyy tota. Eli joku miettii siellä just, että katoanko maapallolta vai niinku vittu, voisinko jutella kumppanini kanssa. Kyllä se on se juttelu. Niin, no juttelulla pääsee aika pitkälle. Se on aika monessa asiassa toimii. Sillä pääsee. Käännänkö nyt selän tonne kameraan, jos mä menen näin? Mulla on tosi huono olla. No ihan sama vittu. Mäkin on kääntänyt, ei sillä ole niin väliä. Ei se on niin tarkka. En muista laitanko tänne jo, mutta onko vörtti ruveta seurustelee henkilön kanssa, joka on aikaisemmissa suhteessa pettänyt, mutta nykyään on kuulemma kasvanut siitä eikä tekisi enää niin. Auttakaa please. Aika Mä oon paha. muuttunut mies. Aika paha. Onko toi se klassikko? Kaikki aina niin muuttuneet. Mä oon kuullut ton tosi monta kertaa. Mutta totta kai pitää aina sanoa, että ei voi sanoa, kun sit jotkuhan sanoo, että no kerran pettänyt aina pettää, eihän sekään pidä paikkaansa. Koska niinku se ei välttämättä ollut se oikea juttu, kenen kanssa petti. Tiedättekö se, että jos mä niin kuin, vaikka seurustelisin nyt sunkaan, Antsa, ja mä pettäisin sua, niin sä et ollut vaan mulle mun elämäni mies. Mutta sitten taas, jos mä menisin Jeren kanssa yhteen ja hän olisikin mun elämäni mies, niin eihän mä Jereä pettäisi ikinä. Niin kuin heitän nyt tämmöisen esimerkin, että kaikki ymmärtää. Mä en tiedä, kuinka vähän älyisiä kuuntelijoita teillä on. Siis, No ihan vittu vähän älyisiä. Kela nyt, että ne kuuntelee tämmöistä. Niin. no siis mä mietin siis silleen, että onko niillä enemmän älyä kuin meillä, koska meillä ei ole älyä, mutta toisaalta ne kuuntelee meitä, jolla ei ole älyä. Minusta Niin tuntuu, onko että se on vähemmän? tämmöinen eläintarha-efekti, että ne katsoo, että kattokaa apinat. Mutta niinku, mut siis mut joo, niin tohon siis hommaan, niin en mä tiedä. Toi pettäminen on niinku, kun se ei ole enää edes niinku red flagi. Ei, Kun se on mulle maalilippu, niinku, tiedätkö, että se on siinä. Ei tää, Finish line. On toi vähän Niin. paha. et en tiedä, pystynkö allekirjoittamaan sitä, että joka pettää niinku joskus, niin pettää niinku aina. Niin, Mut Mutta tuossa oli monta keissiä. Eikö se ollut? Niin monta keissiä. Se on sarjapettäjä. Se. Eihän ollut. Nyt Eikö te ollut? keksitte. Olihan. Eihän Luki. ollut. Sanoppas uudestaan. Ihan varmasti. Aikaisemmissa suhteissa pettänyt. Niin jotain aina. Niin, Joo. on toi Se vähän on paha. sika. No mutta mistä se nyt tietää sen yhtäkkiä, että se niinku aina on pettänyt? Etkä sä nyt mene vittu kenenkään kanssa dateille ja silleen, hei joo, mähän vittu aina muuta petän sit mun tyttöystäviä. Sitten Niin, on tai siis silleen, musta tuntuu, että joku, ketä tekee, niin on just tolleen ehkä. joo, mutta sitten se Mimmi nyt, ketä laittoi ton kysymyksen, niin vittu. Siinä kohtaa, kun sä joudut näpyttämään ton kysymyksen, niin sä tiedät, että tää ei ole ehkä nyt sit se oikea juttu. Aika hyvin Joo, sanottu. toi- Run the other way. Joo, siinä oli aika hyvä niinku
Mä ajattelen, että ne olisi pahempia, mutta nämä on jotenkin ihan niinku, en mä tiedä, Niin. arkisiahan nämä on. Kato, mä vasta lämmitellään. Niin, juu, että tulee pahimmat. Ei mitään haju, mitä sieltä tulee. Tutustuin bileissä yhteen jäbää, jonka kaa bondas superhyvin ja vaihdettiin pusu. Se oli sen jälkeen... Vittu sepä. No jos tää nyt lähtee tästä niinku pikkuhiljaa lämpeämään, niin 7 tunnin jälkeen niinku ollaan silleen oikeissa ongelmissa, joo. Sen jälkeen pyysi näkee ja vaikutti tosi kiinnostuneelta, mutta sitten se jätti mut toimitetulle. Ei siis ehditty näkee edes uusiksi ennen kuin noin kävi. Elikkä siellä on äijä jättänyt taas toimitetulle. Eikö mä inhoan, mutta se on teidän nuorten juttu. Se on teidän nuorten juttu ja mä vihaan sitä vittu yli kaiken. Mä aina sanon vittu omassakin podcastissa, että lyö mua mieluummin vittu kerran saatana vaikka turpaan, kun se, että sä vittu jätät mun viestejä lukematta. Että se vittu nyrkinisku sattuu kerran, mutta se niinku sattuu koko sen ajan, kun se viesti on luetulla. Joo. Siis se on ihan vitun paskaa. Se on paskinta paskaa. Mä oon lukenut semmoisen niin kuin, oikeastikin artikkelin, että se on niin kuin henkistä väkivaltaa. Mä Niin. allekirjoitan ton täysin, koska en mä pysty jättää ketään silleen luetulle. Koska se siis silleen niinku ei niinku ihan yleisesti ottaen. Se on ihan hirveetä. Ja sit jos mä niinku tajun, että ei vittu, että mä unohdin vastaa, niin kyllä mä sit sanon, että hei anteeksi tai jotain. Siis mä oon vähän huono tossa kyllä. Ei, mutta siis ylipäätään niinku silleen, että jos mulla tulee jotain niinku silleen, jotain tavallaan turhan päivästä silleen viestiä, että jutellaan jotain mitä teit tänään. Tai jotain semmoista niinku tosi pintapuolista. Niin sit silleen, kyllä mulla helposti saattaa jäädä se keskustelu vaan siihen. Tai silleen niinku, että kun ei, tästä tulee taas se, ei jaksa kiinnostaa. No mutta laitatko sä sit sen perään niin kuin jossain kohtaa viestiä vai voiko se niin kuin laittaa sulle uuden viestin, vaikka sä jätit niin kuin vastaamat edelliseen? Niin, tää on aika hyvä. Siis miksei vois laittaa mulle. Mut voin mäkin laittaa, en mä tiedä. Niin, mutta kehtaako tehdä silleen, että sä jätät sit siihenkin vastaamatta, jos on jotain ihan hölöpölö kysyy vaikka, että hei, että onpa ihana aurinkoinen sää. Niin sit sä et vaan vittu vastaa, kun ei sua kiinnostaa. Niin silleen niinku uudestaan. Niin. No siis kyllä mä nyt sit niinku melkein sanon, että ei niinku tiiäks. Ei oo aurinkoinen sää. Ei oo aurinkoinen sää. Sä oot ihmishirviö. Siis mä oon varmaan aika monsteri. Joo. Silleen, että ei täällä kyllä sada, että vittuks eikö täällä vaan sataa, että vittuks flexaa. En mä tiedä. Seuraava. Mut en mä myöskään henkilökohtaisesti, jos joku ei vastaa mulla, niin, tai silleen, niin. No mut kun on se, jos sä vittu kysyt vaikka jotain ja toinen ei vastaa, niin se on silleen, okei. Niin. No ei siinä. No joo, jos kysyy jotain, mutta jos sä niinku, oli... mä en jaksa semmoista, että jotain niinku naamakuvia laittamista taas snapissa, mä jo vastaa siihen. Niin, siis mä puhun lähinnä tuon tyyppisestä keskustelusta. Niin, keskustelu, niin sit se on jos mä oikeesti keskustelen jonkun kanssa ja siinä on jotain järkeä, niin joo, sit mä niinku vastaan kyllä. Mutta onko teillä niinku jotain, kun te olette ton ikäisiä, sä otit ton snapin, niin onko teillä niinku, että pidät tätä vitun liekkejäkin yllä? No ei vitussa. Jotkut meidän ikäiset kyllä pitää ja mun mielestä se on nolo. Niin. Mun mielestä se on nolo. No et sä nyt niinku, ei sillä ole mitään väliä, jos se snappistrikki lähtee. No niin, kun vittu, oho. Siis kun Snappi teki niinku ihmissuhteesta niinku jonkun niinku pelin. Niin teki. Ehkä jengi pitää olla jotain striikkejä, antakaa nyt olla. Ei kun niin siis ihan ala-asteella, kun se tuli, tai joskus kun se tuli, en mä tiedä. Se oli raaka maailma. Siis jengihän teki niin, että kun lähdettiin esimerkiksi ulkomaille tai johonkin, eikä ollut siis nettiä, joku kaveri ylläpiti sun, mä henkilökohtaisesti en ole tehnyt näin. Mä voin pestä itseni tästä pelistä pois. Mut esim. Jotkut kaverit on tehnyt noin. Tiedätkö silleen, että joku ylläpitää niiden snappistrikkejä. Miksi? Tai sit sun ihmisarvo perustuu siihen, kuinka korkea snappiskore sulla on. Juu. Itellä oli kyllä aika korkea. Pitää isompi skore. Niin ja sit sä laittelet vaan semmosia niinku turhanpäiväisiä snappeja, että et sä saat sun scorea ylöspäin. Niin. Mulla on yhden ihmisen kaa. Striikki. Niin joo. Edelleen. Kuinka pitkä? Ei siis se on, mut siis se on mun ystävä. Mut se on niinku No siis... sain kautta, jos se on joku randomi. No ei se... No ei, mut kun sekinhän on juttu. joidenkin kundien kanssakin. Niin. Niin. Mut siis onhan se, siis sekin ihan niinku kun jotkut on sanonut, jotkut mimmit joskus, tiedätkö silloin, no ei nyt ehkä nykyään enää, mutta joskus silloin junnumpana, niin kuin teininä, että joo, että mä oon snäpännyt tolle yhdelle äijälle. Mitä vittua toi tarkoittaa edes? Mä oon snäpännyt tolle. Mitä se niinku meinaa? Snäpännyt, laittaa viestiä. Niin, no mutta tiedätkö jotain naamakuvia. Mitä vittua toi tarkoittaa? Mutta nykyään Snapissa ei pysty laittamaan niinku viestiä, jos sä et seuraa. Tai niinku hyväksy sitä kaveripyyntöä. Onko pystynyt? Ihan juokaa.
En mä tiedä. Mennäänkö eteenpäin tuossa? Mennään. Ei, Snappi ei ole enää in nyt. Ai se ei ole enää in. Tai en mä tiedä. Onko äijien mielestä sellainen pikkuinen löysä maha, varsinkin alavatsas oksettava vai turn off tai stretch marks? Mikä on stretch mark? Ne, Noin vitu. No mä voisin tuosta hauiksesta näyttää, mutta mä nyt Oho. Siis ei mun mielestä. Mikä se on? Teidän pitää Mikä on- vittu siis selittää. semmonen, näistä tiiäks, siis niinku- semmoista, miksi sitä sanotaan? mikä, onko se mitä se onko se selluliitti? Siis se, että sun Mut kun ei iho se oo on, siitäkään kiinni. se Niin. että sun iho on silleen venyn. Siinä näkyy semmosia punaisia semmosia Niin. jälkeä vai? tai vaaleet. Vaaleet. Joo. Niin, siis semmosia raitoja. Siis niinku Niin. periaatteessa jotain... Siis tiedätkö Ei mun perseestä? mielestä, koska siis, Ei mun mielestä, koska se on jotenkin tosi outo maailma, että kaikki olisi, tai siis silleen, että jokainen kroppa olisi niin kuin, eikä olisi mitään epätäydellisyyksiä tai mikä vittu siinä on? Jokainen on oma Jep. itsensä, kunhan on itse tyytyväinen. Jep. Eikä se nyt niinku... Niin. Saiks Niko nyt kiinni, että mitä ne on? No sepä just, että mä en edes tiedä, onks mitä tää- ne onks on. tää niinku- mut niin mitäs- eihän se voi olla mulle turn off, koska mä en tiedä, mitä ne on. Mä en ole ikinä siis kattonut ihmiskehoa silleen, että mitä jälkiä siellä on, koska No, I don't give a shit. No, Mä mut- kiinnostaa. Mitäs Don't tämmönen give a shit. pikkunen löysä maha, varsinkin alavatsas? Niin no, te vastaatteko te nyt niin kuin silleen, että te ajattelette naisia, mä ajattelen miehiä? Joo. Joo. Okei. No ei siis, koska niin kuin, mä jotenkin tykkään enemmän, onko se sitten, niin voiko sitä sanoa, onko se termi niin kuin daddy Daddy body. bod. Niin, Niin dad kuin bod. Niin se on enemmän mun tyyppiä, koska mä en niin kuin tykkää semmosesta, niin kuin, että oot liian niin kuin tikissä, koska sit itellä, kun ei ole itse tikissä, niin sit mulle tulee semmoinen alemmuuskompleksi. Niin kyllä mä jotenkin niin kuin haluan, tokihan sekin on normaali vartalo, että joku on niin tikissä, mutta mulle normaali vartalo, mä vastaan, että normaali vartalo kiihottaa mua eniten. Niin mulle niin kuin ei ole. Eikä, siis se on niin kuin, enhän mä niin kuin näe, jos ihminen on vaikka niin kuin, siis mä näen kasvot vaikka, niin eihän mä tiedä, millainen vartalo silloin. Niin. Niin kuin, Joo, siihen, ei. niin kuin periaatteessa siihen luonteeseenhan mä ihastun, niin. Ei, mutta oikeasti. No, onko teillä nyt niin kuin sillä, että saako naisella olla yhtään? Siis niin kyllä Siis mun totta kai mielestä saa, saa. koska Niin. niinku, tai Siis niinku, kun että jos mun sä oot mielestä kun ihan näyttää semmonen... terveelliseltä, niin se on niinku hyvä. Niin. Niin. Mitä se sit ikinä niinku... Niin. Sulla on hyvä olla itseskaan. Niin. Niin kuin mun mielestä toi, niin kuin, että jos sulla on hyvä olla itsesi kanssa, niin sit sulla on myös hyvä olla muiden kanssa. Niin. Ja sit se välittyy niin kuin sille toisellekin. Niin ja sit Niin. sulla on niinku Niin. hyvä olla periaatteessa, oot sä sitten niinku tavallaan alasti tai vaatteet päällä Niin. tai mitä tahansa, niin jos sulla on hyvä olla itseskaan, niin sit se niinku, ei sillä ole mitään väliä. Niin, Ja sit se on tosi pinnallista, että jos ois silleen, että kattois, että mä tykkään susta tosi paljon muuten, mut tos on tommonen, toi ei ole niin kiva. Niin sit se on silleen, että mitä vitun väliä sillä on. Ja sitten taas toiseltaan niin kuin, niin, en mä jatka tätä keskustelua. Niin, tää En mä- vähän- Ei. Niin kuin, en mä tiedä, niin kuin, mutta mikä se oli, niin kuin, että onko se turn off vai jotain? Joo. Mikä se kysymys oli? No ei mulle ainakaan. Joo, ei munkaan mielestä. Mä rakastun ihmisen luonteeseen ja lässy läpätilää. No, näin sanoin nyt pakko vastaa, vaikka olisi totuus mikä Jep. tahansa. Minusta en mä sanokaan. Älä sano Joo. mitään, että et kaiva itsellesi hautaus syvempää. Joo. Panin yhtä mimmiä munaisessa. Mitä tehdä? No koeta uusiksi. Miten se Siis, Ei vois. no en mä tiedä. siis nyt niinku, että onko teillä käynyt tolleen, koska siis, Siis on. Ei mulle, se siis niinku- okei, siis liian kännis, niin Niin silloin mä on olin käynyt. sanonut kans, että Silloin on kännisentä. käynyt, mutta mulla ei ole ikinä selvään käynyt ja mä oon vähän niinku oottanut, että milloin se kävisi, koska se on ihan normaalia, mutta niinku, että Joo. Siis kyllä mulla on muutama kerran käynyt. onko? Joo. Ja siis, Onko se sitten alkanut niinku- toimimaan myöhemmin? Tai niinku, että mitä siis sä oot joo, on tehnyt? se sitten lopulta en tiedäks niinku vörkkinyt Niin, kyllä. niin pikkuhiljaa. Joo, Niinku. joo. Joo, Kyllä se joo. sitten on niinku toiminut. Joo. Ei ole tarvinnut lähteä mihinkään syvempiin tutkimuksiin. Elikkä mikä olisi neuvo tähän, että mitä tehdä? Oota hetki, käy juomassa vettä, vähän venyttelee ja sitä ei muuta kuin hommia. Eikä siinä muualta. Ja ehkä juttele silleen siinä hetkessä. Sille kullille vai mimmille? Siis molemmilla vähän, Joo. vähän kuiskuttelee. Joo. Huusa nyt! Joo. En mä tiedä, siis ja toinen normi. Jep. Niin, on mullekin varmaan käynyt ja sitten on jollain miehellä joskus laskenut.
Ja mitä siinä voi, niin kuin, en mä tiedä, sit vaan jotenkin niin kuin pitää niin kuin, tehdä uudestaan esileikki tai jotenkin niin kuin, siis joskus niin kuin, esimerkiksi mähän kohtaan semmoista, että kun mä oon silleen, että ihmiset tietää vaikka kuka mä oon, niin sit jotkut jännittää tosi paljon, kun ne tulee vaikka munkaan, niin kuin, että me aletaan naimaa. Kyllä minukin, ja jännitin tänään, mutta Niin. tai Tää kuulostaa nyt siltä, että me ollaan tänään painittu. Mitä vittua? Mutta sulla silti niinku se Antsa sulle oli sauna, se hittu ihan hikisenä tuli tänne alas. Oh my Joo, God. me pantiin ennen kuin te tulitte tähän. Mutta siis kyllä sulla seisoi niin kuin tällä, että ei se on nyt ihan hirveästi jännittänyt. Niin. Joo. Niin, Mm. vittuksiin. No ei siinä, vittua siinä ei ainakaan. Me leikittiin tossa, joo. Mutta siis tuommoistahan sattuu siis, niinku, ja mä ymmärrän, että sehän voi olla jollekin tosi iso juttu, koska sittenhän sulle tulee se, että no onks mus joku vika, Niin. että tälle kävi näin. Jep. Niin ei se ole se sellainen tilanne, mihin Niin. sä välttämättä haluut päätyä. No ei tietenkään nyt kukaan halua, että sille, no tai joskushan sä haluat, jos vaikka hirveä aamustondis ja oot lähdössä jonnekin, niin kyllähän sä haluat, että se laskee. Niin. Mutta silleen olisi se nyt outoa, jos sä oot jonkunkaan menossa naimaan ja sit sä oot vaan silleen, että toivottavasti mun kulli ei nyt seiso. Niin sit sä Ois se tiedät, että vähän niin. Silleen, että niinku mitä. Ei, mutta joo, toi aamustondis on paha, koska kyllä mä niinku esimerkiksi jossain teis futispelireissulla joskus aikaisemmin niinku junnumpana, niin mä oon just ollut sillä hetkellä, että ollaan oltu hotellihuoneessa näin ikäisesti. Siinä on yksi joukkuekaverit toisessa sängyssä ja sit saa silleen, että niinku, että voisi niinku mennä tästä näin niinku pukee päälle että aampalla, mutta ei pysty ottaa peittoa pois, kun vittu kun ei laske. No ei mitään. Se on se. Tiedätkö, siinä kohtaa sun pitää vaan embracea. Koska ei ole mitään, niinku, siis ei ole sitkeämpää seisokkia kuin No aamuseisokki. ei olekaan. Se ei lähde vittu millään Ei pois. lähde. Ei. Sitten yrität päästä kuselle, kun seisoo. Ei, Vittu, ei onnistu. täytyy muuten... Eikö me puhuttu just tästä? Puhuttiin Joo, tästä me jo. puhuttiin just. Melkein Pitää olla siinä samassa. Joo. Mutta tuleeko teillä mukaan kusi sieltä, kun se seisoo? Tulee. No, Ai tulee. no ei nyt silleen, että Ei siinä ihan niin, jos se ei ihan, siinä niinku tiiäks. ihan niinku Mut semmonen semi. riimassa. semmoinen semi, niin kyllä sieltä sit tulee. Niin, jos se on semi, mutta jos teillä on ihan täys seisokki, niin eihän vitus. se... Ei, vittu, Ei, se tulisi omaa naamaa. Niin, no ei kaikille seisoo ylöspäin. No ei kaikilla, mutta mulla Niin. seisoo. No niin seisoo mullakin, mutta kyllä niin, mä oon nähnyt paljon kulleja, mitkä ei seiso ylöspäin. Niin. Niin jos se kusis, niin se menisi vittu suoraan eteenpäin. Ehkä se saattaa mennä just tästä. Niin. Niin no jos sulla on vino seisokki, en tiedä. Niin. Mm. Joo, mennäänkö seuraavaan? Mennään seuraavaan. Mennään nyt pois tuolta kullijutuista. Miten päästä yli siitä FOMosta, mikä tulee, tiedätkö mikä on FOMO? Lopeta tämä heidän sua jollain. Mitä? Mutta siis paljon mä oon teiltä tänään oppinut termejä. Te olette siis, jos me ei olla kerrottu, niin te olitte siis mun podcastissa myöskin vieraana. Käykää kuuntelemaan. Joo, Nikotellen. siellä on. Se on maksumurin takana, niin pennut se maksaa. Se ei ole ilmasta hupia se. Niin sanottiinko me missään vaiheessa muuten sitä, että me tehtiin myöskin, että jos ei No me joku ole voidaan. huomannut. No just äsken. Niin. No nythän mä No niin. sanoin sen, vittu Niin, joudun itse menkää promoomaan kuuntelemaan se tän. Podmeista, mutta Ja sieltä te pitää ette- maksaa. Te ette ikinä edes esitellyt vittu, kuka mä taidan olla. Mä oon Niko Saarinen. Aha, ei kun ei me... No, mutta luulet, Vittu, luulet sä, että jengi niin, ei luulet sä, että tiedä? jengi ei tiedä. Onhan, ei kaikki nyt voi tietää välttämättä. Kyllä kaikki tietää, kuka sä oot. Ei tiedä. No kyllä Mitä meidän sä kuuntelijat edes- ainakin Okei, tietää. Koko Suomi Joo. tietää, kuka vittu Mä mä oon. oon. No sitä on parras varmaan. Mitä sä haluaisit kertoa itsestäsi? En mitään vittu. Niin kuin sä sanoit, kaikki tietää ja vittu googlaa, jos et tiedä. Niin. No nyt ne tietää tosi paljon asioita. Esimerkiksi, että mulla niinku, millainen seisokki mulla on. Muun muassa. Tuossa joo. on kaikista olennaisimmat. Miten päästä yli siitä FOMosta, mikä tulee, kun kavereiden koulussa järkätään kaikenlaisia bileitä ja omassa koulussa ei ole mitään? Nyt on kyllä junnu. Nyt on junnu. Joo, nyt on junnu. Järkkää omat bileet. Kysy äitiltä lupaa, että saat sä kuunnella tätä. Mutta sen jälkeen, niin kyllä se FOMO menee ohi. En mä tiedä. Miten päästä FOMosta eroon? En mä tiedä. Vähän riippuu, mistä se johtuu. Koska jos mä mietin vaikka itse, jos mä mietin vaikka, siis mikä toi oli se kysymys? No mennään Sen nyt ihan koulu- siihen vaan, että miten päästä FOMosta eroon. Niin. No ei se noin ei, mutta ei se ole niin yksiselitteistä yksiselitteistä, koska Mitä, Niko, sä oot nähnyt vähän enemmän maailmaa, 2 vuotta enemmän kuin me, niin mitäs sulla niinku FOMonkaan, että koet sä FOMoa?
Mutta tiedättekö, kun mun kouluaikana vittu ei ollut mitään bileitä. Siis eikö sä ole kokenut mitään vitosluokan diskoja? No on ollut, no, on meillä ollut disko, mutta mä en oikein voi ehkä verrata niin kuin mihinkään toiseen kouluun, koska ei, niin kuin, tiedon kulkuhan ei ollut silloin, kun ei ollut somea, tiedättekö te? Niin, eihän mä silloin voinut 70-luvulla oli kyllä erilaista. Niin oli joo. Niin eihän mä voinut tietää, mitä naapurikoulussa tapahtuu niin kuin oikeastikin, koska ne oli niin asuinalue keskeisiä ne koulut. Siis nykyään, niin kuin, jos sä näet somessa. Totta kai mua niin kuin välillä vaikka vituttaa, jos mä niin kuin, esimerkiksi niin kuin on ollut silleen, että ei ole päässyt vaikka jonnekin Ruisrockiin, mikä on ihan vitun iso tapahtuma. Ja siellä on legit kaikki niin kuin somettajat, ketä itsekin seuraa, niin tuleehan semmoinen pieni FOMO. Mutta sitten mä aina vaan on silleen, no vittu Ruisrockki kestää sunnuntaihin asti ja maanantaina kukaan meistä ei ole enää siellä. No mutta siis joo. Niin. En mä tiedä, siis en mä koe hirveästi FOMOa nykyään enää. Äijä elää niin paljon. Niin, teeks? Okei. Elämä on leffa. Äijä tulee vaan flexaamaan tänne omaa Tai, ääniohjelmaan. ei, mutta siis se meni ohi niin kuin, kun kasvoi vähän vanhemmaksi. Niin. Kyllä mä väitän, että... FOMO on mielenkiintoinen käsite. Niin. Yhtäkkiä aletaan tieteilijöiksi tässä. No kyllä tässä vittu esitetään aikamoisia tieteilijöitä monista aiheista. Mä rakastan teitä, te olette jotenkin niinku tosi lunkkea tällä. Mitä ollaan? Lunkkea. Mikä on lunke? Lunkke. Se on vittu lunge. Mikä lunge? Ei, nyt te ette juo Lunkki. Onko se punkin serkku vai mikä? Hei, mulla on, niin kuin mä oon sanonut, että mullahan on tosi omia termejä, mitä mä käytän, että mulla on... Mutta nyt ei luotte tämmöistä niinku illuusiota niinku ihmisille, että mä oon jotenkin tosi vanha. Ja nyt mä vähitellen oikeasti tunnen itteni vitun vanhaksi. Ekaa kertaa ikinä missään konseptissa. Häh? Juu. Saanko mä kysyä, että kuinka vanha se oikeasti on, koska mä en tiedä. Et saa mitään vittua. 27. Niin, mutta se kysy. 27. Se kysyy lupaa. Ethän sä saa kysyä. Mene seuraavan kysymykseen, tai mä oikeasti, tää on se toinen paikka, missä mä heitän sen viinin. Oh my god. Mitä niinku omia termejä sulla on? No siis tää, kun mähän en osaa aina kaikkia niin kuin sanoja. Räyräymies on semmoinen, mä niin. Otin sen Nikotellenista niinku. Räyräymies. Räyräymies on semmoinen... No et sä kyllä ole. Ei, tiedätkö sä, jos mun pitäisi teistä kolmesta, se oli sitten se. Ai vittu. Kyllä mä ihan nimen perusteella siis, se sanoo Antsa. Siis, vaikka mä en sinänsä tiedä, mitä se tarkoittaa, niin kyllä mä sanon, että se on Antsa. Räyräymies on vähän semmoinen, tiedätkö, että laittaa käden housuihin. Saattaa jopa vittu haistaa sitä kättä sen jälkeen. Sitä nyt vittu pitää haistaa. Niin, no kyllä sinäkin haistat. Ai. Kyllä mäkin haistan. Ai. Et sä haista. Ai, no en mä kaikissa tilanteissa, mutta ootteko te kaikki räyräy? En mä. Miten niinku lisää räyräys? No räyräy on sitten semmoinen, että sä tykkää vittu sipulimakkarasta. Hyi helvetti. Sitten se niinku vittu perjantai koostuu, pyhä kolminaisuus on pillu, olut, sauna. No siis kuulostaa ihan hyvältä perjantailta, mutta niinku... Mutta ei joka perjantai. Niin. No ei omat perjantait koostu. Mut kuka niin, teistä... mulla on sauna ja ollut, en mä sitä yhtä saa edes. Mut kuka teistä kolmesta oli se niitä räyräy? Siis kyllä mä sanon Antsa. Antsa, joo. Vittu. Joo. Onko nytkin käsihousuissa? On. Noniin. Mutta onko se mun housuissa? Hyi, sä oot hävytön. Mutta joo, kyllähän sitä niinku nuuskii. tai voi nuuskii. Mutta toikin on ihanaa, että te sanotte sen ääneen. Ja mäkin oon myöntänyt mun podissa. Koska tämmöiset niinku oikeastikin, kyllähän sä mietit, että onko se normaalia. Mutta sitten kun jos nyt tästäkin huoneesta niinku 4 sanoo, että se on niinku normaali, niin sitten se kai on. Mutta mua aina kiinnostaa, että tekeekö naiset sitä. Mutta mä oon kuullut, että nekin tekee. Tekee joo. Mä oon tehnyt tutkimusta tästä. Miksi vitus ylipäätään ketään tekee Niin, ehkä se on vaan joku... Vittu pitää haistaa. Ehkä se on joku semmonen... Mistä toi niinku tulee? Syvä ihmisyyden juttu. Siis on ihan varmasti. Semmoinen, että sä oot silleen... Mutta se on varmaan joku pakko. Vähän niin kuin, tiedättekö, semmoinen pakko-oire. Mutta tiedättekö, kun se tuoksuu niinku semmin hyvältä? Kyllä mä hiffaan. Kyllä mä hiffaan, mitä se meinaa. Joo, niin. No, se on joku ihmisyyden syvempi juttu. Kaikki tekee sitä. Help me. Mitä teen? Oon ihastunut kaverini kaveriin ja tuntuu, että saan siltä joko tosi mixed signals tai sitten kun yritän flirttailla sillä, niin se ei tunnu sitä tajuavan. Miten lähestyä sitä ilman, että se olettaa, että lähestyn kaverillisella mielellä? No kyllähän sä nyt tiedät, että jos ihminen lähestyy sua jollain muulla mielellä. Siis silleen niin kuin, kyllähän sä nyt sen aistit. Niin. Melkein aina.
Kyllä melkein. Kyllä joo. Kyllä sen aistii. Mimmit on kyllä niin huonoja niin kuin lähestymään, jos ne sattuu lähestymään. Itse en ole semmoista ikinä kokenut. Mutta niin kuin, että tai no saako kerro sä, että miten nois lähestyy? Moi, sulla on söpökoira. Niin. Se on aika yleinen. Onko sulla koira vai? Ei, mutta mulla äitillä on. Aa. Liivataan toi, mutta siis mulla on siitä kuva siellä deittisovelluksessa. Eikä Kun se on oo. mun sylissä. No totta kai mulla on vittu. Totta Miksi kai sä pitää olla kuvittelet, että mulla on koirakuva. siellä yhtäkään mätsiä? Siksi, että mulla on siellä kuva mun koirasta. Ja vittu söpökoira. Minkä rotunen? Parson Russellin terrieri. Okei. Okay. Sellainen pikkunen. Juu, mä tiedän, juu. Mutta en mä tiedä. Kai sen sit, ehkä joskus on kerran käynyt silleen, niin kai sen nyt sit niinku huomaa. Onko se niinku kaverillisella mielellä vai niinku toisella mielellä joku lähestymässä. No, En tiedä. no kyllä sen mun mielestä huomaa. Ja sitten taas toisaalta niin kun, jos molemmilla nyt on niitä aatoksia, niin kyllähän se nyt jotenkin etenee sitten. Tiedätkö sä, siitä vaikka se alku olisi silleen, että moi, moi. Ja sit sä oot vähän silleen, että no oliks toi niinku nyt, tää oli mixed single. Oliks toi nyt niinku moi vai Niin. oliks toi niinku moi? Niin, että kumpi se oli. Niin kyllä se nyt jossain kohtaa sit selvii. Niin aika Ehkä. näyttää. Niin aika näyttää. Kyllä se jossain vaiheessa. Niin kait. Kaikki selviää ajan myötä. Panin mun kaverin eksää, nyt se on vihanen. Mitä tehdä? Vittu tuli puskista. Siis Joo. kaveri on vihainen vai? Oota, Niin, panin mun kaverin eksää. Panin mun kaverin eksää, nyt se on vihanen. Mitä tehdä? No mä ymmärrän, että se on, koska toihan on niinku kirjoittamaton sääntö. Mä en tiedä, onko se niinku teillä niinku heteromiehillä, mutta on okei, joo, koska meillä niinku homomiehillähän se on. Mutta meillähän se on vähän hankalaa, koska meillä on pienemmät piirit. Niin jos mä niinku esimerkiksi joku mun ystävä haluaisi etsiä nyt miehen Helsingistä, että no vaikka, että mä en olisi ollut senkaan, tai että jotenkin niinku kirjoitellut tai jotain, niin on se vitun vaikeeta. Niin, mutta missä vaiheessa menee se raja? Silleen, että jos sä oot niinku, en mä tiedä, pari viestiä vaihtanut joskus Niin, jonkunkaan, no niin onko ei. se sitten niinku, Ei, onko se väliä? Ei, että sit se pitää olla niinku semmoinen eksä. Että Niin, semmoinen joku suhde juttu. Niin. Että ei mua niinku kiinnosta, että jos joku mun ystävä panisi jonkun, kenen kanssa mä oon pannut vaikka yhden kerran. Niin. Mutta jos joku mun ystävä alkaisi nyt vaikka mun eksän kanssa, niin se olisi siis saman tien vittu välit poikkia siis kaikkiin. Mä tekisin siitä hyvin niinku julkista nöyryytystä. Ja ei kyllä tos nyt ehkä niinku tiiäks syy ihan siellä peiliin kattamiseen. Mutta onks teillä, okei, no teistä yksi on seurustelu aina, Jere, Ää. mutta onks teillä jotain yhteistä panoa? Ei. Voisin väittää. Tai tiedättekö te toistanne molempia niin kuin kaikki panot? Ei ja Ei. ei kai. Nope. En usko. Mutta ette tiedä, niin kuin, eli teille voi käytännössä Minusta tuntuu, olla. että me ei pelata samassa liigassa. Mitä niin kuin samassa liigassa? Ei Meillä on mitään. myös erilainen hype. Niin. Mä väitän. Niin. Okei, Ei, en usko, että on. joo. Vittu, tää on hauska keskustelu. Tämä on vitu, en mä tiedä. Vittu, että vaikeaksi. Joo, mä oon joitakin Ei, vittu, kyllä mä joo. väitän, että ei oo. Ei ole Ei varmaan, ei. Mutta ei teitä haittaisi, jos olisi sit vai? No vittu. No ei me näköjään Niin, tietäisi. ei Niin, me tiedetään. Okei, juu. Sen mä tiedän ihan kaikissa kun menemisissä, niin mutta en usko, että on. Mm. Ja Sakuhan on menevä vai? Älkää nyt vittu. Ei vaan siis. Ei. Ei tässä ole mitenkään ihan hirveästi vaellettu viime aikoina kyllä. Saku on vaan sen oman koiransa kanssa siellä niin lenkkeillä ja Jep. Mutta Sakulla on ehkä tommonen niinku ulkoinen hapitus, että se voisi ajatella. Että silloin meno amazing. niin, että se on vähän tommonen niin kuin, kun Niko Telepodissa hän muun muassa kertoi siis, että hänen niin kuin vittu Tinderi on niin kuin, että hän ei pääse sinne, että se on suljettu. Ja sitten jos Tinderiin niin kuin ei pääse, niin sitten sen taustalla on jotain. No vittu, joku siinä nyt mättä. Niin. Ja vika ei ole Mut mekään ei hänessä. tiedetä siis, Ei. mikä se- Siis mahdollisesti saattaa olla, mutta ei siitä sen enempää. Oho, vaan No ei. salaisuuksia. Mä kerroin siellä toisessa jaksossa. Niin menkää kuuntelemaan. Kertokaa elämän ohje juuri armeijasta pääsevälle nuorelle miehen alulle. Elämän ohje tuohon Elämän aikaan ohje. vai? Niin. No, Nyt on, että palaa ihan mitä huvittaa. Nyt sä voit tehdä kaiken ja Niin. mitä vaan. Nyt nautit vittu elämästä. Se on oli ohi. siis toi on oikeasti top 3 mun parhaimpia päiviä ikinä. Se kun mä pääsin Intistä pois.
Mulla oli sama päivä Tää pääsee synttärit. varmaan kesällä. Mulla oli sama päivä synttärit, ok, mutta niinku. Mm. Mut siis se on hieno päivä. En mä tiedä. Mene elä kokeile. Sano kaikkea joo. Koska tossa Ei, kohtaa, ei kaikkea kannata sanoa, mutta niinku suurimpaa osaa. mutta kun tossa kohtaa sulla on kaikki pakolliset velvollisuudet, mitä pitää tehdä, niin tehty. Käytännössä Tiedätkö? joo. Ei ton jälkeen ole mitään, mitä sun pitää tehdä. Kaikki koulut, mitä pitää käydä, on käyty. Eikö se ole? Joo. Et sä nyt lukion niinku. Se on nykyään pakollinen. On, mutta silleen, että kyllä sä nyt ennen niinku, tiedätkö, käyt lukion, kun sä menet inttiin. Juu. Niin se on vika semmoinen, tiedätkö. Sit sä voit tehdä mitä haluat. Niin. No mä oon ollut armeijassa 2 tuntia, niin Oikeesti. mun elämä on ohjaa, että vittu lähes sieltä missä kohtaa vaan tuntuu siltä. Ei, mutta tää ei liittynyt nyt armeijaan. Ihan vaan se on just pääsemässä armeijasta, niin mikä elämänohjaa. En mä tiedä, niin kuin nauttii. Jotenkin niin kuin semmoinen, niin kuin, että ei kannata liikaa mun ohje on se, että ei kannata niin kuin liikaa mietiskellä asioita, että kannattaa mennä sinne niin kuin go with the flow oikeastikin, koska ihmiselämähän on lyhyt ja me ei voida ikinä tietää vittu milloin se päättyy, niin kyllä mua ainakin niin kuin silleen kuolinvuoteella vituttaisi, koska mä en tiedä milloin se mun kuolinvuode on. Tiedättekö te, maailmassa shit happens, niin jos mä nyt niin kuin viikon päästä on tilanteessa, että mulle sanotaan, että sulla on enää viikko elinaikaa, niin kyllä mua vituttaisi, jos mä olisin jotenkin niin kuin koko ajan ajatellut, että no, että mulla on vielä aikaa ja niin kuin en mä nyt uskalla lähteä tohon tarjoukseen, että mä teen sen joskus 10 vuoden päästä. Niin mun mielestä ihmisen pitää niin kuin elää ja silleen niin kuin mennä välillä niin kuin harhaankin, että sit voi löytää niin kuin takaisin uudelle polulle. Exacto. Aika hyvä. Aika hyvä. Täällä ihan niin kuin nyt pojilla tuli kyyneleet silmiin. Melkein. Herkäksi vetää. Itkisin, jos osaisin. Okei, nyt mä ymmärrän sen räyrän juttu. Mä ymmärrän, joo. Niin. Syvennytään tohon kohta vähän lisää. Pieni ongelma. Mä oon korviani myöten ihastunut. Oon kuitenkin suhteessa toisen kanssa. Tilanteesta ei tunnu olevan helppoa ulospääsyä. Aika paha. Toi on vitun. Niinku, toi on ehkä about yksi inhottavimmista tilanteista, mihin voi päätyä. Tiedätkö mikä toi on? Se on kinkkerä tilanne. Niin, mutta mun mielestä niin kun sitten sun niin kun pitää ajatella silleen, että jos se on se toinen, että sulla on tunteita sitä toista kohtaa enemmän kuin sitä, kenen kanssa seurustelet, niin sit sun pitää vaan jättää se toinen ja lähteä niin kun sen uuden matkaan. Tää vähän menee siihen mun elämäohjeeseen. Niin siis menee aika Niin, hyvin. koska sitten taas toisaalta niin kuin jokuhan siinä suhteessa mättää, että sä pääsit niin kuin ihastumaan ja rakastumaan johonkin toiseen. Jep. Niin kuin, koska mun mielestä, jos sä oot ihan täysin terveessä parisuhteessa, tokihan sä voit ihastua silleen, että kadulla tulee joku hyvän näköinen vastaan ja sä oot silleen, että ei vittu toi hyvän näköinen. Ja sulla voi hetken aikaa päässä olla, että miltä toinkaan tuntuisi panna, miltä toi näyttää alasti. Mutta sit jos sä niin kuin päivät pääskytykseen mietit niin kuin sitä jotain tyyppiä ja joudut laittamaan ton kysymyksen, niin onhan se vittu merkki siitä, että nyt. Joo, kyllähän niinku ihastuu voi, ei siinä niinku mitään, mutta sillä just, että jos se jää tolleen niinku pidemmäksi aikaa, niin kyllä sitten on niinku jotain muutakin kuin Sillä, että sä pelkästään se niinku ihastus. oikeasti ihastut, että sä et niinku. Niin. Kyllä siinä pitää vähän niin. Mut sit mikähän niinku, mikä toinen oli korviani myöten ihastunut, mutta niinku, jotka ei kai siitä pidä huolestua, jos sä oot sillä niinku kävelet, tiiäks, jokiranta ja siinä tulee taas yksi näistä Turun kauniista naisista vastaan. Ei. Kyllä Niin. mä väitän, että jokaisella tapahtuu tollaista, oli sit sinkku tai parisuhteessa. Niin. Eikä se ole ehkä ihastumista. No, Ei se ole ihastumista, se on vaan ihailua. Niin, ja joo, tollanen. Mutta jos se niinku korvia myöden, että sä oot niin ihastunut, että sä joudut kysymään tämmöisestä niin kuin podcastista neuvoa, niin sit mun neuvo on oikeasti se, että sit sun pitää niin kuin vittu tehdä jotain. Jättää se toinen. Joo. On se silleen mieti, että minkä takia sä oot siihen ihastunut. Ja onko siinä joku juttu, mitä sä haluaisit mieluummin. Tämä on aika vaikea kysymys. On. Kaikkihan nämä on, mutta sitä varten me ollaan täällä. Niin, me ollaan neuvonantajia. Nimenomaan. Kokemusasiantuntijoita. Mä oikeasti toivon, että jengi ei niinku oikeasti pyytänyt niinku apua, kun ei me osata auttaa. Siis, Ei, mä toivon, että ei kukaan nyt oikeasti vittu kumppania jätä, koska Saarisen Niko sanoi niin. Vittu, ja jos jätät, niin mulle turha tulla huutamaan. oi vittu. Mikä on teille semmoinen tekeminen, mikä nollaa aivoja? Sali, musan kuuntelu. Ai mä ajattelin, että se on se joku toinen, mistä on tänään puhuttu Niin, paljon. mäkin alkan naurattaa se, että runkkaaminen. Runkkaaminen. No se on yksi. No joo. Mutta saako sä runkkaa, kun sä oot parisuhteessa? Totta vitus. Kyllä mä saan.
Tai anteeksi, mä Siis- vastasin sun Niin, puolesta. Mutta siis kyllä niinku... Siis en mä niinku, se tietysti silleen, jokaisella on omat niinku tavat, mutta me ollaan keskusteltu, että se on niinku ok. Niin. Mä en oikein edes keskustelua. Kyllä mä Siis tai silleen, että kyllä vittu, Tai kyllä mä ei ymmärrän ketään senkin. mun kättä paremmin tai sillä niinku, Niin. tiiäks, ei kenenkään käsi ole paremmin kuin mun käsi. Sanotaan, että mä ymmärrän molemmat näkökulmat. Niin. Mutta kyllä mä niinku esimerkiksi, jos mä Antsa käsi tulisin aina. niinku töistä himaan ja mun puoliso tietäisi, kumppani tietäisi, että mihin aikaan mä tuun apot himaa. Ja sitten mä olisin niinku ihan vitun kiimassa, mä olisin silleen, että aletaan naimaan. Ja sitten se on vaan silleen, no mä runkkasin just. Ei, mutta toi on, ei. Niin. No ei, mutta jos Mimmi tulee, tiiäks, jos oletaan, että mulla olisi semmoinen niinku, niin ja tulee tolleen noin, tulee töistä kotiin ja sanoo, että nyt aletaan naimaan. Niin en mä oon runkannut. Vaikka mä oon runkannut siinä ennen sitä, En mä oon ihan sama. Mennään. Nyt, juu, let's go. Eli ilmeisesti tämmöistä tilannetta ei ole hänelle hirveän usein käynyt. Ei oo käynyt. Joo. Ei, okei. Mennään nyt seuraavaan kysymykseen. Antsa, mennään vähän nopeampaan tahtiin näitä, jos niitä on paljon. Ei kai me nyt kaikkia Ei, saada. Mä oon skippannut. Ei me pystytä kaikkia vastaamaan. Ei todellakaan pystytäkään. Täällä kysyttiin äsken, että mistä Aika rajallista. saa oikein pituisia housuja, niin mä en nyt halua käyttää niinku siihen. Oikein pitoisia housui. Voiko olla? No voi olla. Mutta se on skill issue, jos sä menet kauppaan ja ostat niinku väärän pituisia housuja. Sit sä et vaan osaa tot shoppailugeimi. Niin. Mä en kyllä pyytänyt, että sä vastaisit tähän, mutta hyvä, että vastaisit, niin No, saatiin mutta kyllähän toi nyt on ihan silleen niinku varten otettava ihan asia. legitti. Eikö se ole? On. Mä puhuin ohi mikin, vittu, en mua kiinnosta nyt, saatana kai nyt mikä se kysymys oli? No älä nyt enää mikään. Mutta joku housuihin liittyvä. Ihan sama. Mutta onhan se mutta te haluatte viedä tämän nyt koko ajan tämmöiseksi seksijutuksi. Eihän se Tiedätkö? kysy, Oikein. mistä ostaa oikein kokoisia Niin, housuja. no, mutta sä et halunnut vastaa siihen. Ja sit kun Jere alkoi puhumaan, niin sä... Tää on ihan Ei, kun normaalia tässä podcastissa. mulla on täällä ensinnäkin pari aika niinku erittäin diippiä. Okei, anna tulla. Okei. Miten oppii arvostamaan itseään? Voi. En mä tiedä, mä en arvosta. Mä oon ihan vitun ankara itselleni niinku kaikessa. Että mä en osaa puhua niinku itselleni positiivisesti. Mistä se johtuu? En mä tiedä. Joten kertokaa työ tuohon, niinku, että miten oppii arvostamaan itseään. No ehkä, en mä tiedä, pyrkii työskentelemään silleen niinku, tai työstämään itseään niin, että tavallaan jos sulla on joku semmoinen niinku ajatus siitä, mitä sä arvostat, niin sitten sä työstät itseäsi sitä kohti. Ehkä. Hiffaseks te? Nyt oliko politiikan vastaus? No kun en mä vittu silleen, että sä kehität itse siihen suuntaan, mitä sä ajattelet, että sä arvostat, niin sit se on helpompaa. Siis faktahan on se, että kyllähän sussa on aina semmoisia piirteitä, mistä sä et tykkää itsestäsi. On. Tai sellainen, niin kuin, että sä oot niin kuin ankara itsellesi niistä. Mutta siis sun on niitä puolia kanssa, mistä sä tykkäät itsestäsi. Niin sä opit arvostamaan itseäsi siinä kohtaa, kun sä hyväksyt ne, että sä oot tavallaan keskeneräinen. Mutta musta on hyvä. Niin. Mä luulen, että nykyaikana ihmiset ja ehkä aina, niin ethän sä ikinä oot tyytyväinen ittees 100%. Ja se, No niin ei. kun tää väittää muuta, niin kusettaa. Niin. Että vaikka niinku somen välityksellä joku voi näyttää siltä, että vittu toi rakastaa itseään ja kaikkea, mutta todellisuushan voi olla ihan toista. Joo, ja luultavasti on. Niin. Tai silleen, että eikä se ole semmoinen asia, mihin sä tuut koskaan pääsemään. Ei. Että sä niin kuin, koko ajan kaikissa tilanteissa arvostat ja rakastat itseäsi. Mutta kyllä tietyllä pisteellä pitäisi, niinku, on mullakin vaikka aikakausi, että mulla on niin hirveä itseinho, että mä en tykkää katsoa itteeni peilistä. Mä en tykkää katsoa itteeni, tiedättekö te mistään, niin jos mä näen, kuulen itteni jossain, niin mua alkaa vituttaa ahdistaa. Niin tokihan tommosesta fiiliksestä pitää päästä yli jotenkin. Joo. Että sit pitää ehkä just vähän tehdä työtä. Mutta en tiedä. Mitä se voi olla? Sehän voi olla joku vaikka vittu kirjoita paperille 3 hyvää asiaa päivästä ja itsestäsi tyylisesti oikeasti. Mimmit tekee ainakin sitä niin kuin tosi moni mun ystävä, että heillä on tämmöisiä kaikkia päiväkirjoja, minne kirjoittaa positiivisia asioita itsestään. En mä tiedä, tekeekö pojat silleen. Kyllä mä kirjoitan päiväkirjaa. Ai onko sulla päiväkirja? Ai käsin kirjoitettu päiväkirja? Herranlettas. On. Kai sen nimi vielä on rakas päiväkirja. Eikö se on vaan päiväkirja? Okay. Ihanaa. Se on vitun hyvä. Mä en ole kyllä nyt hetkeä silleen tehnyt sitä aktiivisesti, mutta silloin aina kun tulee semmoinen fiilis, että Siis mä koitin kanssa kirjoittaa. Mä kirjoitin 2 päivää, sitten mä unohdin sen.
Mulla Mutta sä kävi aloitit minkä Joo, joo. ikäisenä? Ei kun siis nyt hetki sitten. Ihanaa, Joo, okei. Siis No niin. se oli mun uuden vuoden lupaus, että mä alan puhumaan itselleni positiivisemmin ja sitä yritän kirjoittaa päiväkirjaa. Vittu, yhden olen rakastan. kirjoittanut. Ihanaa, että sanotte tuolle. Mä en ajatellut oikeasti, että just teidän ikäiset kundit nyt kirjoittelisivat päiväkirjaa. Niin. Siis vittuksi. Me ollaan täällä rikkoos Rajoja, normeja. Joo, te luotte vittu uudet säännöt vittu pelikentälle. Niin, vittu iso juttu tulossa. Niin, just joo. Joo, motherfucker. Ja siis, kun siinähän on silleen, että kun mä aloin kirjoittamaan päiväkirjaa, niin se tuntui jotenkin tosi vaikealta, että mitä mä tänne nyt kirjoitan. Sitten mä olin vaan silleen, että mä vaan nyt syljän kaiken, niin kuin mitä mulla on ja syljän ajatukset pihalla ja Ei vittu, kuvataanko tää paska koko ajan, julkaistaanko tää videokin? Vittu mä oon kaivellut itse, jotenkin varmaan, niin kuin, en mä tiedä, onko mä hetkeäkään jopa runkannutkin tässä. Kaikki mä en oo tajunnut. Antsa ainakin vittu. Niin, on ollut, runkannut hetki. Joo, mutta muistakaa, että mä editoin tänne, mä leikkaan itteni pois siitä vaan. Sitten se näyttää vaan siltä, että mä jotenkin vittu raavin itteni, että mulla on joku vittu syyhy tai punkkea tai jotain, niin kuin en mä edes tajunnut. Ja nyt katsojat alkaa katsoa tarkemmin. No totta kai, mutta tää loppu häämöttää onneksi. Joo, nyt mä istun tässä aivan vittu kissana. Mitä toi tarkoittaa? No kissana vittu silleen, niin kuin tiedätkö, kissathan voi olla päivätolkulla, ettei ne liiku. Oikeesti? No en minä Kyllähän tiedä. ne nyt istuu silleen, tiiäks. Niin. Ne vaan on näin. Ei mikään koira ole vittu tolleen. Joo, kissathan No, voi mutta sen takia kissat onkin OP. Ei, mikä on koirat. OP? Niin kuin overpowered. Parempi. Okei. Ai kissat on parempia. Kyllä vai? Ei sillä mä sano, oon kissa. mutta ei. Ai sä oot kissa-ihmisiä. Ei, koirat. Mäkin on kyllä koira. Koirat on vitusta parempi. Okay. Mut kissat on kyllä. Ei mitään. Kiitos kun olitte. Siis kissat on niinku, ei, ne on Me arvaamattomia. ollaan puhuttu aika paljon tästä. Ja Joo. ihmiset, joilla on kissoja, on myös aika arvaamattomia. Mm. Vähän semmoisia. Ei oikein. Nyt jos et kato kuvaa, niin Niko Saarinen ei osallistunut keskusteluun. Koska kissa-ihmisethän suuttuu aina. Mulle ihan sama vittu, suuttuu. Mulle ihan sama vittu, vaikka täällä olisi kilpikonna himassa. Niin mutta kyllä mä nyt sanon, että kissa saattaa oikeasti jähmettyä paikoilleen pitkäksi aikaa. Entä jos on kerpilihimas? Mulla on ollut ihan vitusti joskus. Kuunnellutin sen Jerelle sen jakson tossa, kun me ajettiin tänne. Se on hyvä jakso. Mulla oli niin paljon kysymyksiä. Mulla on niin paljon kysymyksiä. Ai niistä kärpiiläistä, Niin. mutta niin vähän vastauksia. Niin, enkä mä nyt tässä ole. Eikä saakaan kysyä. Mut joo. Tää ei sinänsä probleema, että mä haluaisin sanoa, koska tää on outo. Joskus kidin olin, että mun mutsin vaatekaappi on tosi sotkunen, joten päätin siivota sen. Ja löysin sen seksilelun ja en tajunnut, miksi mutsi oli vihainen, kun jätin sen siihen sängylle kaikille nähtäväksi. Oh my god. No mä ymmärrän toisaalta sun mutsia. No, mutta siis sanottiinko että kuin pienenä? Siis Skidin. Mikä lelu? No minusta tuntuu, että se ei ollut mikään niin kaikista tyylikkään Satisfyeri, että tämä oli varmaan aika niin semmoinen. Samoin mega dildo. Niin, siis todennäköisesti. No mut kyllähän siinä niinku tiedätkö, että sä menet vaikka 8-vuotiaan yhtäkkiä vaatekaapille ja sit sä näet semmoisen. Mut kuka 8-vuotias haluaa siivota vaatekaapin? Niin en mä tiedä. Mä No mietin ei sen sitä takia. tiedä. Siis mä vähän mietin, että minkä ikäinen. nyt- Tai en mä tiedä, voiko vanhempi nyt suuttua tosta jollakin pikkulapsella. Tai silleen Niin kyllä tämä on varmaan ollut jo 12 varmaan. 12. Vittu pitää olla kova kuri kotona, että siivoo niinku vanhempien vaatekaapin pyytämättä. Mutta on toi outo tilanne, mutta Joo, en mä on vähän ehkä outo. jättäisi sitä siihen sängyllä lapsenakaan. Mitä jos en tykkää mun kavereista? Vai kavereita. Aika straightforward. Jep. Siis, ai. Mennäänkö viimeiseen kysymykseen? Ai nyt tulee viimeinen, okei, nyt joku bitun killeri. Ei täällä ole enää killereitä. Ei oo, no Meillä on kilttejä kuuntelijoita, ei ne laita mitään ihmeellistä. Mikä ongelma sulla on, mihin sä haluat meidän ratkaisun? Mitä sä... Eikö me puhuttu tästä just äsken? No mutta jos sulla jäi joku semmoinen kyssäri. ei, ettehän te nyt vastannut mun mihinkään kysymyksiin, vittu. No niin, ihan vittun turha juttu. Mutta tää on ollut niin terapeuttinen. Täällä on jotenkin, täällä ei ole niin hirveä vauhti kuin Niko Tällänissä. Ei, mutta Ei, mä huomasin, että tämähän tässä on meidän vaihtui vähän niin, silleen, tiiäks, moodi. niinku, juu. Silleen niinku, just tempo vähän hidasta. Joo. Et vaikka meillä olisi samanpituiset jaksot, niin Niko Tällänissä ehkä sanottiin joku 100 000 lausetta, niin tässä se määrä tippui 50 000. Mutta se on ihanaa.
No kun tämähän on meidän, niinku, sehän on se, että se on meidän pikku semmoinen ehkä niinku terapiasessio tai semmoinen, että siinä kunhan jutellaan. Ja joskus meillä on niinku ihan oikeastikin asiaa. Tai sillä me tehdään Voi kuvitella. tiettyjen välein, niinku, tiettyjen välein me tehdään semmoisia, niinku, mitä kuuluu oikeasti jaksoja. Ja sitten katsotaan, mitä kuuluu. Ja näin ikään. No oliko tämä nyt semmoinen jakso? Ei, tämä ei ollut nyt semmoinen. Tämä oli ihan vaan tämmöinen jakso. Täytejakso. Mä oon tottunut siihen, mä oon aina täyttäjänä vaan vittu jossain Sitä ei ollut välissä. mikään täytejakso. Ei, kyllä tää oli vuoden kohokohta mun mielestä. Ihanaa, ajatelkaa, nyt on vasta huhtikuu. Niin. Ei tule mitään parempaa tänään vaan. Ei oikeasti. Odotetaanko vika? No anna tulla viimeinen. Auttakaa, mitä mä teen, kun pari kappaletta kiinnostavia äijiä on kiikaris ja näiden lisäksi pari, jotka jäänyt selkeästi kaveritasolle, mutta kumpikaan ei halua poistaa toista, mutta ei silti edes jutella lähes ikinä. Mä putosin kärryiltä. Niin mä en mäkin. tiedä mitään. Niin mäkin. Ehkä silleen Mä en siis lukenut tätä ennen kuin luin sen tässä ääneen. Voiko sä lukea se uudestaan? Auttakaa, mitä mä teen, kun pari kappaletta kiinnostavia äijiä kiikaris. pari KVL. Ja näiden lisäksi pari, jotka jäänyt selkeästi kaveritasolle. Mutta kumpikaan ei halua poistaa toista, mutta ei silti edes jutella lähes ikinä. Mä en ymmärrä. Ei toi loppu, ei toi käy järkeä, kukaan kumpi ei halua. Kukaan ei halua poistaa Niin. ketään. Mä en tajua. Ehkä silleen, ehkä tohon auttaisi se, että se selkeyttää sen tilanteen. Niin, kirjoita paperille nyt kerran vielä, että mikä tämä tilanne on, vitu, että kuka ei halua ja ketä ei halua. Ja sitten kun sulla on itsellä vastaus siihen, niin sitten sitä on vitun paljon helpompi lähteä täällä selvittämään. Minusta tuntuu, että tämä on niin sekavaa, että meillä ei ole tähän vastaus, koska ei niin osaa edes kirjoittaa Ei tosta sitä. puuttuu yksi kokonainen rivi. Siinä on kato mahtunut Niin, enempää. eikö ole mahtunut? No niin, eikö Siis- tuossa ole merkkimäärä? Siinä on merkkimäärä. Joo. Oh my days. Joo, no olipa vittu pahkan pohjimmainen oli paras kysymys. Jep. No, mutta se oli semmoinen. Niin, se oli just teidän näköinen. Vähän Niin, se oli semmoinen vähän niinku- meidän näköinen. Joo, tommonen Se niinku kiteytti hyvin tämän jakson tässä. Niin, Ja, ja kiitos kaikille, jotka laittoi tänne ihania viestejä sekaan, mitkä ei ollut mitään, niin kuin, mitä me pyydettiin, mutta kiitos mukavista kommenteista. Kiitän heidän puolesta. Mitä? Tuntuu hirveän lämpimältä ja ihanalta. Onko sulla mitään, mitä sä haluat sanoa tähän loppuun? Mitä tässä pitäisi sanoa? Onko tarvitse sanoa mitään. teillä ikinä vieraita? On meillä muutamia välillä. ollut. Joo. No Joo. onko niillä ollut jotain vitu vauhdikasta kerrottavaa tähän loppuun? Ei, mutta mä rakastan teidän semmoista. Mä haluaisin, niin kuin, nyt kun me ollaan niin kuin täällä, tämähän on ollut mun kotistudio. Mm. Niin mä Ja me haluaisin, vähän huijattiin tuossa alussa. joo, jos joku nyt ajattelee, niin ei Sällien niin kuin studio nyt ole ehkä Niko Saarisen kuvilla peitetty. Niin mä haluaisin jossain Mistä sä tiedät? Niin, no en mä tiedäkään, mutta siksi me mennäänkin tähän seuraavaan. Oota Että vaan mä haluaisin seuraava jakso. siihen teidän, että me pidetään niitä mikkejä ja sit istutaan jotenkin vaan siellä vittu säkkituolilla ja ollaan sillään chillisti ja poltetaan pilveä ja mitä vittu vedetään bissejä. Ja... Millainen kuva sulla on tullut? Meillä ei ole säkki tuolla ei enää. Ai ei. Ei. No kyllä me nyt yhdet säkkituolit Kyllä me saadaan siihen laitetaan. backiin. Siis ne on itse asiassa olemassa toimistolla vielä. Joo. Mutta sen mä oon nähnyt, että teillä on ollut. Ai sä olisit jaksanut pitää mikkiä kädessä kumminkin. No pakkohan se olisi, jos olisi Ei ollut vitsi. niin kuin silleen, Tämähän tarkoittaa sitä, että pitää tehdä uusi jakso. no nimenomaan. Että jos tää saa 100 000 tykkäystä ja peukkuu ylös, eikö YouTubessa aina ole tää, että jakakaa, kommentoikaa. Laittakaa ilmoitukset päälle. Joo. Jos tää saa 100 peukkua, niin Joo. me tehdään uusi jakso. Uusi collab-jakso, joka on entistä räävittömämpi ja me vastataan K16-kysymyksiin. Ja se tehdään mutta oikeastikin Ei Suomen saada. Turussa. Mä rakastan Turkua. Mä odotan oikein, että kesä tulee ja pääsee Turkuun. Ai vittu. Onko se tullut ruisrokki? On. Joo. Onko kaikki päivä? Joo, kyllä. Maanantaista sunnuntai, en tiedä. Maanantaista sunnuntai. Eikö se ole Joo. 3-päiväinen? Joo. On, Joo. joo. Mä oon kai siellä tekee jotain töitä. No. Joo, mutta siis kyllä mä nyt ryyppään työaikana. Silleen, No Se on ruisrokki tuttu nää. meillekin. Niin. Se on tuttu mutta meillekin. onko se on ruisrokki, hyvä ootteko te aina käynyt? Minkä ikäisen te ootte ollut eka kerran ruisrokissa? Viime vuonna. puhua. Ai ekaa kertaa viime vuonna? Joo. Mitä? Mä olin 2019. Joo. Sitten se ryöstettiin heti 2 vuodeksi. Aika alkoi korona. Niin. Eikö se ollut silloin ruisrokkia? Ei. Ei ollut. Eli täytittekö te just 18, kun tuli korona? Ei. Ei, täytin mä olin itse asiassa, 2019. säkin olit. Eikö me oltu Intissä ihan loppuvaiheella, kun tuli korona? Joo. No mutta sittenhän teille meni hyvään saumaan toi Intti, että sehän ei periaatteessa pysäyttänyt tämä No elämää, joo. kun koko maailma oli pysähtyneenä. Niin, mutta siis että se oli ihan, meillä oli Intti 3 kuukautta jäljellä siinä vaiheessa. Aa. Kun tuli Mä olin korona. inti silleen siellä, että se oli niinku koko ajan jylläs. Korona. Niin. Joo. Tai tavallaan silleen, että se niinku
Koska se niinku alkoi? 2020? 2020 kevään. Ai TP. Mä menin siitä seuraavan kevään inttiin. Niin se oli silloin niinku sillä, että meillä oli alkuun normia, mutta sitten sen jälkeen se meni semmoiseksi. Voi aika olla puhumatta koronasta. Niin, no Siis voidaan, niin. toki. Mutta onko teillä ollut se? Ei. Joo. Joo. Kaikillahan se Mä en on ole saanut sitä missään Ikinä! vaiheessa. En. Mitä vittua? Mulla on ollut ihan saman katon allakin. Sen aikaan tyttöystävällä oli korona, mutta en saanut. Sä oot supermies. Mut sä ootkin tommonen Räy. Niin, räy. Kato, se on. Aito räymies. Joo, se on toi palkkanmakkaran tuoksu vittu vähän niinku sama kuin valkosipuli karkottaa vampyyrit, niin palkkanmakkaran haju on sitten ton koronan. Niin, se on varmaan se. Se on se. Mutta eiköhän pistetä tää jakso pakettiin. Kiitos Niko, kun olit täällä meidän Hei, studiossa. kiitos kutsusta, oli hauskaa. Tosi ihanaa ja muistakaa ne vitun peukut. Niin. Joo. Ja jos olette Spotifyn puolella, niin laittakaa 5 tähteisen arvosteluun. Mistä muualta tätä? Tuleeko tää YouTubeenkin vai? Spotify, YouTube. Ollaan me siellä Podmeissakin varmaan, mutta siis se menee sieltä. Se menee automaattisesti noihin kaikkiin niin muihin. kaikkiin noihin, mutta niin joo, Mutta siis pääkanava tai niinku eniten kuunneltu kanava on Spotify. Eikö niin, mä tajun, että YouTube, mutta näkyykö Spotifys niinku kuvakin? Joo. Näkyy. Juu. Mullahan ei näy. Mä luotan äänen voimaan. No ei kai. Hei joo, no niin, eli vittu kattokaa kaikkialta ja laittakaa kaikkialle niitä satana peukkuja ja tähtiä ja jakakaa vittu ystävillenne ja laittakaa näitä kysymyksiä tulemaan myös kirjeitse. Kai teillä on niinku toimisto-osoite julkinen. Totta kai, joo. Onko se? On. En mä tiedä. Mulla on kaikki julkisen. Ai on. Ratapihan katu 53 jotain. No ei se kauan ole, mutta Mutta se on Niin siellä. ei se kauan, mutta kerkeä joo. hetken vielä. Niin poikien studio. Niin. Joo. Ai te muutatte? Joo. Joo. Niin. Ai, minne? Tai ei tarvitse sanoa, mutta siis niinku yhteinen uusi vai erikseen? Erikseen. Erikseen. Ai te muutatte kaikki 3 nyt erilleen. Tää Ei me siis- ei kuulu nyt tähän jaksoon. Onko tämä joku, niinku, teille tulossa joku paljastus? Oliko tämä tämä viimeinen jakso ikinä? No, Ei tää on viimeinen jakso no ikinä. sanotaanko se nyt? Niin mä oon muutos Kotkaan. Ai. Joo. Niin joo, jossain vaiheessa muuttuu hommat, mutta ei vielä. Mutta sä oot muuttanut just Kotkasta Turkuun. 3 vuotta sitten. Niin. Just. No mikä sinne Kotkaan nyt taas vie? Työt vai jotain? Jutut. Joo, jutut. No okei, no niin ihanaa, että mä tässä vittu ihan Oprahina istun ja vittu vein teiltä nyt koko tämän uutisen, mikä piti olla nyt seuraavan 10 No ei sitä jakson oltu varmaan missään vaiheessa kertomassakaan miksikään. Niin no joo, no mutta onneksi Saarisen Niko Ei, mutta ei se muuta mitään. Niin. Ei sillä ole mitään väliä. se muuta. sinänsä. Joo, no niin aamen. Joo. Mutta kiitos Niko ihan älyttömästä. Kiitos paljon. Oli mukava höpöttää. Kuin Vittu kun on pitkä tää lopetus. Tää on Siis ei, vitun kun meillä pitkä on tää. aina. Siis se on Joo. aina. Siis meillä on aina tälleen. Me tehtiin, Jere oli Balilla viime kesän. Kato kun se pitänee taas. Jere oli Balilla viime kesän. Me tehtiin Sakun kanssa semmoinen, että me tehtiin tätä loppuhöpinää 40 minuuttia siihen perään. Aha. Joo. Ai niin, kuka oli Balilla? Saku? Mä. Eikö Jere. Jere? Jere. Joo, paljon ihana. Joo. Mä Antsa rakastan. sanoi, että tää on niinku siis terapiasessio. Niin. Niin sit kun vähän täytyy puhua, niin sit täytyy vähän puhua 3 varttia. Eli onko tää sitten silleen, että ketä aina ottaa mikin, niin vähän niin kuin luovuttaa ja sitten toiset vaan jatkaa tätä lopetusta? Siis Joo. yleensä joku tiputtaa sen mikki siihen ja lähtee pois. Niin, sit Niin se siis loppuu. yleensä se loppuu siihen, että joku 3 niin menee laittaa kameran pois päältä, niin sitten on, niin kuin, on pakko lopettaa. Okei. No vittu, mä en tiedä miten toi kamera toimii, mutta eiköhän se ollut tässä. Joo. Kiitos. Kiitos. Vittu. Se on oikeesti K16 kyssäre. Oi vittu. Oi. Oli oikeesti aika hassu. Vähän sille ihan eri energiaa, tiiäks. 2 jaksoa. Vittu mä en osaa enää puhua. Jos mä oon ihan maanimyynen.